Tervetuloa jälleen Yleisurheilu U-studion pariin. Tänään keskustelemme suomalaisesta keihäänheitosta ja kimurantista kilpailutilanteesta. Vieraanani on kuulantöinen lajivalmentaja Conni Carlsson. Tervetuloa. Kiitos. Keihäänheittäjiltä ei ole tänä kesänä nähty yhtään oikeastaan todellista hirmukaarta. Vähän väläytyksiä, mutta ei mitään maailmanluokan esityksiä. Suomella on 80 heittäjiä löytyy tusina ja 85 metrin ei kuitenkaan kukaan oikein tällä hetkellä sellaisessa kunnossa, niin sä oot ollut itse samanlaisessa tilanteessa, että tämmöisestä valtavasta joukosta pitäisi seuloa 3 arvokisaedustajaa, niin mitä urheilijan päässä liikkuu siinä, kun pitäisi voittaa kaveri tärkeissä näyttökilpailuissa? No, vaikea sanoa, mitä muiden päässä on liikkunut, mutta itse niin keskittyy vaan siihen omaan tekemiseen ja tiesi, mihin on mahdollisuuksia. Ja silloin oli onneksi semmoinen selkeä valintasysteemi, että tiesin, missä kisassa kannatti ja piti työntää pitkälle ja panosti sitten niihin. Siinä mielessä, niin jos osaa suhtautua oikein siihen, niin ei se pitäisi mikään ongelma olla. Täytyy sitten vaan olla kova silloin, kun pitää olla. Muuten sitten ollaan kavereita keskenään. No, palataan keihäänheiton tilanteeseen. Tosiaan maailman tämmöisiä 85 heittelee, siellä on maailmantilaston kärjessä tällä hetkellä uusiseelantilainen ja ihan kärjessä turkkilainenkin, niin mitä sä luulet, tämmöiset eksoottiset keihäsmaat alkaa panostaa lajiin, niin pysyykö Suomi perässä? Kyllä mä uskon, että Suomi pysyy perässä, että kuitenkin sen verran kovat perinteet tässä maassa on siinä lajissa, että ehkä tällä hetkellä sitten ei ole niitä ihan huipputyyppejä, että jos nyt vertaisi, missä Pitkämäki on Oinhun yppytyyppi tietysti, ja ennen häntä oli Aki Parviainen, että niitä kuitenkin siinäkin lajissa aika harvoin tulee. Mutta kyllä nämä muutkin heittäjät niin pystyy varmaan heittämään pidemmälle. Ja en mä ainakaan vielä huolestuisi, että kuitenkin aika alkuvaiheessa ja semmoinen pieni kutina on kuitenkin, että ehkä niin kuin olympialaiset on tärkeimmät kisat näillä ihan huipuilla ja voi jo hyvinkin olla niin, että EM-kisoissa ottaa joku mitalin ja sitten joku ihan toinen pärjää sitten olympialaisissa, että vielä on kuitenkin aikaa ja pitää kuitenkin, vaikka yrittää saada sitä huipputulosta nyt jo aikaa, niin kuitenkin se tärkein näyttöpaikka on varmaankin niin Pihtiputaan keihäskarnevaalit ja sinne kaikki tähtäävät ja nämä kaikki kisat ja harjoitukset ennen sitä on valmistautumista siihen ja siinä mielessä, niin kyllä ne urheilijat varmasti itse tietää, että missä ne menee. Ja todennäköisesti sitten on huikea tilanne se viimeinen näyttöpaikka, että missä niin kuin pitää näyttää, että kuka on kuka. Meidän monivuotinen kärkiheittäjä, maailmanmestari Tero Pitkämäki on tähän kauteen lähtenyt suurin panoksiin. Uutta valmentajaa Jan Chelesnia sieltä ja uhos 90 metrin kaarta, mutta nyt heittelee tuolla 72 metrisiä timanttiliigassa, niin miten sä näet hänen tilanteen? Oliko hyvä homma lähteä muuttaa tekniikkaa ja harjoitussysteemiä ennen näin tärkeää kesää? No, varmasti hänen kohdallaan niin oli ihan hyvä lähteä niin kuin etsimään jotain uutta. Kuitenkin aika pitkään tehnyt varmaan suurin piirtein samalla tavalla. Ja mä veikkaan, että Janselis niin on kuitenkin sen verran kova mies, että se niin kuin tietää, mitä se tekee. Näyttäjä on kyllä valmennuspuoleltakin ja tuskin ne ovat lähteneet hirveästi muutoksia tekemään kuitenkaan, että semmoisia pieniä virikkeitä siellä täällä ja tekniikkakaan nyt ei varmasti hirveästi ole lähdetty muuttamaan, että en tiedä tarkemmin mitä ovat tehneet, mutta toisaalta niin ei se pitäisi olla niin kuin mikään ongelma, että jos vertaa esimerkiksi kuulan työntöön, niin pakituksesta pyörädykseenkin pystyy vuodessa vaihtamaan ihan hyvin, jos vaan fysiikka on kohdallaan, niin kuulla lentää kuitenkin, että siinä mielessä en huolestuisi, mutta voi olla siinäkin, että nyt niin kuin nämä kilpailuun valmistavat harjoitukset sun muut, että jos niihin on sitten menty vähän enemmän niin kuin Selesnin tapojen mukaan, niin ehkä ei ole vielä Terolle löytynyt se niin kuin ihan viimeinen ja hyvä tapa, ja sitten toisaalta niin ei me tiedetä sitä, että onko Tero edes yrittänyt vielä heittää 90 metriä vai hakeeko hän jotain muuta. Epäonnistuneita kisojahan on ollut, mutta kumminkin kyllä mä uskon, että
mitä mä oon ymmärtänyt, niin fyysisellä puolella pitäisi olla kaikki kunnossa, niin siinä mielessä kyllähän varmasti tulee vielä, ja todennäköisesti hän on yksi niistä sitten, joka on silloin elokuussa huippukunnossa. Millainen tilanne se on urheilijalle henkisesti nousta, kun tietää kuitenkin, että kunto on rautaa ja taustat kunnossa, mutta sitten keihäs ei vaan lennä, tai mikä väline tahansa? Joo, no niin kauan kuin fysiikka on kunnossa, niin tilanne on periaatteessa helppo. Et silloin niin kuin aina pitäisi ainakin niin kuin luottaa siihen, että pystyy vielä heittämään tai työntämään tai juoksemaan näin poispäin. Et jos se on vaan niin kuin tekniikasta kiinni, niin tai yleensä se on niin kuin semmoisesta ihan pienistä asioista. Sitten kun se loksahtaa, niin siinä voi yhtäkkiä tulla niin kuin kuulassa metri lisää tai keihässä jopa 10 metriä, jos niin kuin löytää vaan sen pienen jujun siihen. Mutta tietysti se rassaa korvien väliä, jos koko ajan tulee niitä huonoja suorituksia, mutta pahempi tilannehan se on, jos heittää 78 metriä ja tuntuu, että nyt meni niin hyvin kuin vaan pystyy eikä lentänyt pidemmällä, niin silloin voi huolestua, mutta jos tietää, että heittää niin kuin todella huonosti ja se silti tavallaan menee noin pitkälle, niin kyllä se sieltä sitten tulee. Joo, Antti Ruuskanen kiskas keskiviikkoiltan Orimattilassa reilun 82 metriä, muutenkin oli aika tasainen sarja, mutta kuitenkin alkukauden ykkösheittäjä on ollut Ari Mannio. Miten sä näet tämän tilanteen, että kenet sä uskot niin kuin nousevan Suomen johtavaksi keihäänheittäjäksi tällä kaudella? No, kyllä mä vielä uskon Pitkämäkeen, että hän niin kuin on se kovin, mutta kyllä varmasti nämä varsinkin Mannio ja Ruuskanen, niin todennäköisesti tulevat heittämään vielä paljonkin pidemmälle, että jos mä nyt en ihan väärin muista, niin Ruuskasella on aina ollut vähän vaikea alkukaudesta ja sitten loppukesästä vertynyt, niin jos nyt jo lentää toukokuun puolella 82 huonossa asennossa keihäs, niin miksei sitten pidemmälle myöhemmin, mutta jos nyt pitää veikata, niin nelikosta varmaan Virkkala, Mannio, Ruuskanen ja Pitkämäki, niin ne on ne kolme sitten, ketkä tappelee näistä EM-kisapaikoista. Ja sitten voi olla, että joku muu vielä ilmoittautuu mukaan sitten olympialaisiin. Joo, tähän loppuun vielä semmoinen kysymys pohdittavaksi. Ollaan keskusteltu koko ajan keihäheitosta, niin onko laji yliarvostettu Suomessa? No en mä tiedä, yliarvostettu ehkä se. Kyllä tietysti keihäs saa aika paljon huomiota. Mutta se on pitkät perinteet, niin minkä sille voi, laji voi hyvin ja laji-ihmiset osaavat niin kuin tehdä hyvää hommaa, että pitäisi vaan osata niin kuin matkia heidän tekemisiä ja sitten tuoda niin kuin näille muille lajille. Väitän kuitenkin, että kuulantyönti oli vuonna 2000-2001 niin kovempi laji vielä kuin keihäheitto, mutta me emme vaan osanneet hyödyntää sitä buumia. Mutta ehkä sitten 30-40 vuoden päästä niin meillä on kuulaperinnekin tässä maassa. Uskotaan siihen. Kiitos seurasta. Uusi studio kiittää.